Terve. Oi vitsi, mikä päivä. Mä oon vaan niit loppu. Ei Jumalan kautta. Toi viime yönä oli ystäviä ja tuttuja yrittävänsä ja en pyytänyt rahaa siitä. Ettei tuu sanomista ja sain, että kuskataanko huolella ja sitten oli kiirettä ja vietin ystävien kanssa aikaa ja meni aamu seitsemän asti, niin mä pääsin kotiin ja mä ajattelin, että nyt mä en nukuun, että mulla oli se edellinen video, mikä mä poistin, joko oli liian paska tai oli oikeasti ihan paska, niin poistin sen ja nukahin sohvalle tuohon sohvalle, missä tuo kamerakin nyt on tällä hetkellä jalustalla. Nukahin siihen ja sitten mä heräsin puhelinsoittoon. Ja mä olin tiedäkö vähän, en mä tän kyllä ollut, mutta semmonen kun helvetin väsynyt. Ja osittain kiukkunen. Ja en mä niinku tajunnut silloin, että kauan olin nukkunut, mutta olo oli vähintäänkin samanlainen. Ja no, mä lähdin liikenteeseen taas ja käytiin kaveritten kanssa ajelemassa ja sitten kävin tuossa entisen pomon vanhemmille, jotka ovat iäkkäitä, ja kävin siellä pyörittämässä ennen kuin mä lähdin ajelemaan. Ja oli tosi mukavaa. Ja pitkästä aikaa, kun oli yli kahteen viikkoon, en ole nähnyt niitä. Ja ajattelin nyt sitten käydä ja oli mukavaa. Ja ja sieltä ja mä soitin, että voin käymään sen kaverin pihalle. Menin käymään ja mun piti vain käydä. Niin yli 20 tuntia sen siitä. Paljon kello nyt on? 14 tuntia siitä, kun mä menin sille ja mä ajoin tuon omaan parkkipaikalle, omaan parkkiruutuun ajoin. Ja ajattelin, että ihan hyvin. Tunnin yöunilla. Ihan hyvin mä oon jaksanut päivää. Ja illalla haettiin tuosta kappelikrilliltä, mikä on Austriallani. Kappelikrilliltä tai päivällä etsin sen, haettiin vielä kirkasta. Ei ollut hämärää. Pojatakin ruokaa ja mä sitten tilasin tuon Viipiveikko. Ja suimiveikko ja sitten voit sanoa, että mukaan ja pikku kokis ne bodissa ja mä sanoin sitten takapenkiläisille, että laittaa hatto hyllystä, että mä syön, kun mä kerkiä. No, ei siinä mitään. Lähti sitä elää ja sitten mä olen tässä syönyt sitä hampurilaista ja siitä oli varmaan 8-9 tuntia silloin jo. Me katsotaan puhelimella viestejä. WhatsAppin päässä voi Venäjä. Mä olis pukki auki se koneella. Niin mitä hittoa mä olin selittämässä? Ei pää vaan lyö niin samperin tyhjää.
Niin, niin nyt katsoin tätä. Niin, ja kato, kun mä olin, vein pari kaveria kotia ja sitten tänä aamuna. Ne oli tuntematon reppu mua takapenkillä. Ja mä kyselin kaikki läpi kyllä, mutta ei ollut kenenkään, ei ollut kenenkään. Kaksi jäi sitten puuttuhan ja sitten mä rupesin kaivelemaan tuossa, kun mä lähdettiin kaverten kanssa elehän ja kaivelemaan sitä reppua, että olisiko mitään, tiedäkö niin kuin nimikkelappua tai mitään, ne olihan siellä ja luin ensin kaverin tytön reppu ja palautettiin sille ja lähdettiin tosiaankin ajelemaan ja oltiin tuon kaverin pihalle ja käytiin vaan elämässä jäsun täällä ja meno oli aika hurjaa, tosi hurjaa, oli ihan liian hurjaa. Ja niin, lähti vähän laukalle kovastikin ja yhdessä vaiheessa oli kyllä semmoinen väsymys, että ei saakeli, että nyt mä kyllä nukahan. No, mä taas turvautuin minulta kiellettyihin aineisiin. Sen puolitte Coca-Colaa juoma, joo sen. Ja yhden monsterin, oliko Paradise. Sokeritoinen näkee juoma. Tiedätkö loppua se? No, on ne. Ja polo virkisty. Ja ei siinä mitään. Mä nyytään kotia ja ennen kotitulua heitin loput sitä kotia ja oli niin pirunkomia kuutamua, että otin kuvia ja tuli semmoista, vähän semmoista metsäautotietä ja tuohon isoille tielle, mikä niin vie muu kuin tänne Pajalaan. Niin otin se kuvaa ja ajattelin sinne ajaessa, että perhonen, että mä kyllä tein videon tänne, niin kuin mä nyt teen. Ja nyt tuli kotia tähän näin ja on vähän semmoinen niin kuin nollataulussa. Kovastikin on vähän niin kuin nollataulussa. Ette usko kuinka hyvää tämä hampurinen, vaikka se on kylmää, se on vähän jää kylmää. Mutta en ole sun lämmittää, mutta kuitenkin, että kuinka vittu mikä tunne, kun sä oot oikein viimeinen syöty, saat syödä. Vittu. Tää fiilis. Tää on murua rinnalle. Tosiaankin toivoa, että menee jäseniin, että vähän jos nukuis, ei syö nukkuis vähän enemmän kuin se tunni. Kaikki parhaat on pohja. Voi persoone. Pientä makuilemys. Kurkkusaltti ja aurajuus tuo. Aika mielenkiintoinen makuisesti. Ja. Nähdään. Rakastaa aurajuus tuo ja ylika. Yli kaiken. Tämä meni väärä henkeä. Yli kaiken. Ja sitten kun tilasin tämä mobiilaise. Ja sanoin, että aurajuus joka siihen. Ja joo, kyllä sitten se myyjä sanoi, että joo, kyllä sitä tulee muutenkin. Mä sanoin, laita triplana. No se oikein, se oli laittoisa triplana. Ja nyt oli pirun hyvää.
tuli kyllä oikeasti maahan vähän täyteen. No tuota, huomenna mulle tuli aamulla ohjaaja, oi paljon kello. No ei se ole vielä 12, että ei voi sanoa tänään. Tulee ohjaaja aamusta. Tässä on iltalääkkeet jakaa, mutta en mä tai en jaksaa. Mä otan nyt vain, mä otan vain purkista tuota. Purkista ja liuskosta ja otan. Leikkaan tämän videon ja laittaisi vaikka eteenpäin. Mutta oli kyllä monenlainen päivä. Hampaat ei kiristystä ja naurua ja riemua ja lisää hampaiden kiristystä ja vielä kerran hampaat kiristystä, mutta onneksi on lehmähermo. Tai niin. No, voisi sanoa, että lehmähermo. Mm. No, kyllä oli mukava ajaa tuota omalle kotipihalle ja ajatella, ei vitsi, nytkö tämä päivä on pulkka. Ei vitsi, mikä olo. Voi oikein, tiedättekö oikein, niin oikein perkuleen voittaja fiilis, mitä ajassa. Nyt mä oon kotona, nyt mä oon kotipihalla. Nyt vain kamat kasaan ja reppuun ja busseihin. Ja vielä tuohon alaveelle ja ottaa taskusta avaimet. Kääntää katoa lukkoja vaan portaat ylös ja ovi auki. Portaat yläpäässä se on yksi ovi, lasiovi sisälle ja vielä omaa kämpää tuon ulkovelle ja sisälle. Ja. Oli vähän se, mutta oma koti kullan kalli. Mä ajattelin, että voi vitsi, nyt mä oon taas kotoa. Yli 18 tuntia innolta. En ole ollut kotona. Mä oon taas noita kotona. Vitsi mikä fiilis. Voi vitsi! Aivan niinku. Tässähän nyt ollaan kotona ja Patli pisti huppariin. Vähän tullut likaa tuohon, mutta Patli pisti huppariin ja tää päälle ja tuota hetkinen muuten. Ai! Vitsi, istunut vähän liikaa. Tuota, missä se nyt on? Onko se tuossa? Ei, tuo on liian paksu. Missähän muu huppu? No perhone. Tuota. No nyt on kyllä paha mennä sanoa, että missä se mun patlepiisti tuo pipo on. Tuon oli kyllä se. Mutta ei ole enää. Se on jo saa. Ei ole täällä. No niin, täällä on sitten ollut haaruka. No niin, hienoa. Apu, nyt ahistaa. Apua. Ai. Ei, auta. Pojat on siinä turkin pippuria, että nyt me syödään kaikki. Niin. Kummasti nämä löytyy mun auton peräpenkiltä kuitenkin. Saihan ainakin turkin pippuri. Taas pitää ottaa. Näin. No joo. Menipä taas. Perseilyn puolella vai miten se on? Perseilläkin on tai tuolla ei. Tuota, hitto. Teko tämän kohtaisuudeksi, että on ensimmäisen kertaan pesu? Vissiin. Tuota, koko päivän pitänyt patlepistin tuota logo, mikä hitto tuo nyt on. Vipua päässä ja niin, no voitte kuvitella, että mitä me on kuunnellut tuossa matkan aikana, kun ollaan oltu liikenteessä. Patlepistihän tuli tietenkin. Ei nyt koko aikaa, muutkin halusivat jotain kuunnella muutakin. Kovia kotimaisia kuunneltiin niin iskelmä. Poppi ja sun muuta. Sitten kun mulla oli mahdollisuus, niin mä laitoin tuota
Fatle pisti uusin tuota albumi. Siellä tracki kakkonen. Light of the Wings. Aivan paras biisi. Ja voi vitsi, mikä ääni tuolla Noora Louhimolla. Ah, se on vaan niin, voi vitsi. Ja tuota. On kyllä tuo Battle Beast ja Noora Louhimon. Kyllä ne tuo kyllä mun elämään niin paljon sisältöä ja niin paljon ilua ja sitä onnellisuutta ja sun muuta. Ja oli se radiossa tai sitten puhelimesta tai mistä nyt ikinä tulee mediasoittimista tai niin tämmöisestä, mistä voi kuunnella musiikkia ja kuuluu musiikki, niin jos on vain Battle Beastia tai Noora Louhimon sooloa, niin kyllä kieltämättä niin oikeasti hymy nousee korviin. Niin hymy vetää niin korviin ja niitä päälläkin jo huojuu ja huippaa, että kohta tippuu. Niin onnellinen mä oon, kun mä kuulen Battle Beastia. Joo. Tulipa hyvä olo, nyt vähän ne iltalääkkeet tässä ottaa. Sitten mulla on maitoa. Mä en ole käynyt kaupassa. Tuossa halpaa liutus. Tien tuolla puolella periaatteessa. Tai periaatteessa se on. Ei periaatteessa, kun se on. Koska se on. Jee. Perhone. Hoopohalli. Kävis huomenna hakemassa vähän kunnon ruokaa sieltä. Ja tuota. Tekis jotain vähän hyvää mörsseliä. Vähän pujettamään. Piipit perhone. Leila, laktoosito, eila, maito, punainen. Tai valion tuota hylä, punainen. Se on se vielä paksumpaa. Se on niin hyvä. Hei, eihän no, mulla Coca-Cola kaapissa, mutta onhan mulla mehukattiakin. Sitä voisi kyllä tehdä, jos syödä syödä iltapalaa, kun mä en siellä niin aluksi sanoa, että syödään iltalääkkeen, niin se ei kyllä paljon syömistä ole, ei ne iltalääkepillit ole mitään tuommoista. Nyt on iltalääkkeen. Höpö. No, se on siinä. Mutta joo, sitä muuten mun piti tuota. Tämä vähän tuota aamupäivän aamulla, kun ennen nukkua minua, niin oli vähän paska homma, kun kolmen kaverin kanssa tuota, tai ystävä, kaveri, mikä nyt onkaan, niin tuli vähän sanaharkkaa tuosta, kun mä nyt kun mä oon tuota, mä myönnän sen ihan niin kuin käsi sydämellä ja vaikka käsi mustalla raamatulla, että mä myönnän, että mä oon kofeiiniriippuvainen. Mä oon tosiaankin kofeiiniriippuvainen. Ja ne määrät määrät on niin jotain ihan niin mysteereitä. Mutta mä tiedän, että se ei ole terveellistä mulle, mutta mä oon kofeiiniaddiktio. Nyt mä voin sanoa, että olen kofeiiniaddiktio. Minä, rokkari 1989, olen kofeiiniaddiktio. Vielä kerran. Olen kofeiiniaddiktio. Niin tuota, tulee Coca-Cola juotua ja no, ennenkin juomaakin. En mä sitäkään vähättele yhtään. Varsinkin silloin, kun mä kuskin, että jaksaa unta. Nämä on taas näitä semmoisia lauseita, millä on niinku millään mitään merkitystä. Niin jaksaa ajaa yöllä ja päivällä tuota, kun vetää energiajuomaa ja vähän muutama energiajuomaa ja Coca-Cola siinä. Ai että. Tiedän, mutta kun he on niinku koko ajan ylirasitustilansa ja haima voi pettää milloin vaan, mutta se on vähän niinku mun pahe tai se on vähän niinku joillekin on tupakka tai joillekin on huume, niin mulla on kofeiini. Kofeiini on mulle niinku huumetta, että mä niinku, siitä tulee niin samperin hyvää pipaa.
Koffeiniaddiktio, pitäisi päästä eroon, mutta eipä voi mitään. Ja jotka mun henkilökohtaisesti tuntee ja tietää, että mulla on ADHD, toisin asteen ADHD itse asiassa. Niin, se kofeiini nyt ei millään tavalla oikein tee hyvää. Ainakaan niissä määrin, mitä mä nautin sitä ja mä tiedän, että mä osaan väärin. Ja se on jopa kiellettyä. Mutta se on mun pahe. Se on mun pahe, se on mun huume. Laillinen huume, niin sanotusti. Että mä juon energiajuomia ja kofeiinia, Coca-Cola juon. Mutta mä tiedän sen. Mä tiedostan tosiaankin, että mulla on pahe ja mulla on addiktio, mutta ei siitä tietenkö tarvitse joka päivä mua muistuttaa. Että tuo väärin, että saa juoda. Ja mutta tiedän, että ne joku ihminen niin kuin välittää musta joko liikaa tai välittää vaan paljon, että ne haluaa mun parasta. Mutta liika on liika. Se välittäminen ja se ei valittaminen, vaan se suojeleminenkin on, siinäkin on rajansa. Että se menee kyllä yhdellä kerralla perille, että vaikka hän on tätä mieltä, että minulle ei saa antaa yhtään kofeiinipitoisia juomia. Ja hän taas on, vaikka hän olisi semmoinen, että mitä saa antaa ja näin. Mutta näillä molemmilla kuvainnollisesti on niin kuin mielipiteensä ja mä arvostan molempia. Ja mä arvostan sitä niin kuin välittävyyttä, että välitetään minun terveydestä, niin kuin, kun mä itse, että välitäkö mulla on. Tiedätkö, niin kuin ymmärrätte niin kuin varmaan, mitä mä meinaan. Mutta jos sitä, niin kuin, sitä jankutetaan päivästä toiseen, viikosta toiseen, päivästä toiseen, viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, vuosi toiseen, niin kyllä siihen vähän niin kuin paatuu. Että ei, nyt ei jaksa. Mä tiedän, mitä mieltä sä oot mun energiajuoma. Mä tiedän, että mitä sä oot mieltä mun energiajuomia, kofeiinia ja Coca-Cola juomisesta. Se on fine. Että mä ymmärrän sen ja hyväksyn sen. Ja on sinut asian kanssa, että mä tiedän, mitä mieltä sä oot mun. Mutta älä jankkaa. Se on niinku rasittamista, että se jankkaaminen. Ja sama niinku tälle. Että se on fine, mutta siitä ei tarvitse jankata. Ja yleensä se jankkaus niin kuin, voi olla niin kuin, pikku semmoista huumorillista tai jotain, mutta kun se menee se hyvän maun raja yli, niin siis se tulee taakka. Se tulee oikeasti taakka, että eikö semmoinen rasite. Että aina kun joku jankkaa siitä, niin tulee semmoinen joo. Tiedän. Joo, ei tarvi sanoa toista kertaa. Kyllä mä tiedän. Tämmöinen näin. No, niin, kyllä mä tiedän. Mutta ei sitä oikein tarvi jankata. Mulla menee kyllä ekalla kerrankin perillä. Vaikka jos ei ekalla, niin toisella, mutta no, mun on addiktio. Mun on kofeiiniaddiktio. Että mun on pakko saada sitä kofeiinia. Niin mä oon niin parhaimmillaan, kun mä oon kofeiini. Niin mä voin sanoa, että mä näen, että mä oon kofeiini huulussa tai jotain. Silloin juttu lentää ja tiedätkö, on mukavaa ja hauskaa ja sun muuta. Mutta mä tiedostan senkin, että kun on niin ylihauskaa ja ylimukavaa ja on näin, niin mulla menee aika monesta kertaa se yli, että sitten muut kanssa ihmiset niin väsyy siihen mun energiseen ja mun suomeksi on tuon sekoilemiseen. Mutta mä oon taas niin tunnollinen ihminen, että mä niin on myötätunto ja omaa tunto, tiedätkö semmoinen, että toinen sanoo, että nyt ei rokkari jaksa. Nyt ei rokkari jaksa tuommoista, nyt otat ihan iisisti. Tulee tiedätkö semmoinen paha olo tai semmoinen paha mieli, että hitto, että nyt mulle suusuttiin tai niin mulle nyt ollaan pahalla mielellä mun takia, että se on mun vika. Tulee semmoinen vähän, että tiedätkö, että jos mä oon niin näin, että tässä on niin porukkaa niin näin. Niin mä en niin sulkeudu, tiedätkö, näin. Mä oon niin omassa nurkkauksessa tai nurkassa. Ja mä en niin räplää puhelinta näin ja joku puhuu, niin en mä välttämättä se kuulikaan moni syvissä ajatuksissa. Ja mä en niin vetäydy, tiedätkö,
voisi sanoa, että oman kuorensa, tiedätkö, oman kuoreni vetäydyn tuota siinä vaiheessa, että muun sosiaalisuus katuaa aivan niin kuin, että ihan niin kuin, sosiaalisuus oli täällä, se on täällä, ja nollaraja oli tuossa, niin mulla on täällä. Niin, tulee semmoinen, tiedättekö tuolta, semmoinen oma tunnon tuskia, että hei, nyt mä en ota, kiristin nyt toisten hermoja, että höpötin liikaa ja sekoilin liikaa. Ja, niin hyvä maura hävisi. Niin monta kertaa mietitään. Olisiko rokkari niin ollut paljon parempi, kun ajoissa tuota huomannut ne yliämpuvuuden ja ajoissa huomannut, että nyt on vauhti pikkusen liian hurjaa. Mutta kun aina mä aina niin Samperin kertamaan, aina niin opin kaikki niin kantapään kautta, joka piip kerran. Ja olen mä oppinut tämän viimeistään silloin, ja, mutta miksi mä en voi oppia niin hyvissä ajoin? Aina pitää mennä sinne ääripäähän, että joku pahoittaa mielessä tai joku suutahtaa tai kiristyy hermon, niin tulee vain niin omaa tunnon tuskin, että hitto, mä oon taas syypää tuo, että vittu, mä jään paska ihminen. Tai mä paska ihminen, mutta niin kuin, että nyt meni vaan yli, että nyt on paskaa, että nyt on parempi tämä sulkeudu vain niin joka nurkkaa tai lähden kotiin tai jotain. Mä en tiedä. Niin en tiedä. Niin kuitenkin meni välipoikki aika lailla. Ja tuota, omaa tyhmyyttäniähän se oli. Mä niin kuin, ei niissä ole vikaa, ei niissä mitään vikaa ole. Ne halusivat vaan suojella ja näin, mutta mulla vaan tuli se kuppi täyteensä jankkaamisessa. Ei vaan, niin kuin, ei Samperi vielä. Ei vaan jaksu, kun mä ainakin sanoin silloin muutaman kerran tuossa eilen aamuna tai tässä aamuna, että onko nyt asia niin, että haluatte lähteä muun elämästä, niin mä voin pitää sitä ovia auki, mutta tuota. Tai en mä takaisin enää vaan. No, tämä kaksi kaveri, entistä kaveria, niin sanoo, että ei halua katsoa vielä, kun mä tuon itse, niin mä sitten postin kaverista. Ja postin yhteistyötä kaikki. Se on siinä. Oma tyhmyyttä. Tai ei voi ensimmäinen kerta, eikä voi varmaan viimeinen kerta. Tai toivottavasti oli viimeinen. Minun kuolassa ei varmasti tuota pidä paikkaa, että olisi viimeinen. Älä käy nyt unta enää. Mutta ihminen tekee virheitä. Mutta no, se on elämä. Eikä mun elämä yleensä ole mitään helppoa ollut, mutta tähän vain, en mä tiedä, ei siihen totuukaan, mutta se on tätä. Olisikohan tässä nyt tarpeeksi puheenaihetta ja mietiskelyaihetta, kun te katsotte näitä mun videoita. Puhunut taas vähän liian pitkään. Halusin vaan taas kameralle purkaa ittiä ja omaa olua ja omia tuntemuksia fiiliksiä. Kiitos. Kiitos ihan tuhannesti ja miljoonasti ja triljoonasti, biljoona, että katsoit tämän videon ja kuuntelit nämä jutut ja höpinät ja ajatukset ja fiilikset. Nämä niin kuin auttaa jaksaa nämä videoiden teko. Kiitos paljon, kun katsoit. Ja jos haluat vinkata kaverille, että laittaa minut rokkari, mikä se nyt oli, rokkari 1989, rokkari alaviva 1989, seurantaa, niin ei muuta kuin seuraa nappia ja seuraa ja linkata vaikka kaverille tai niin vinkata kaverille, että on tämmöinen, että tubettaja tai aloitteleva tubettaja, että voisi mukava saada seuraaja lisää. Tämä nyt yritetään vähän useammin tehdä videoita. Ja varmaan sama vanha laulu, mutta nyt mä oikeasti yritän. Aika näyttää. Mutta ei mitään. Hyvää yötä, hyvää aamua, vielä hyvää huomenta, hyvää päivää, hyvää iltaa. Mutta
Kiitos paljon, kun katsoit. Ei mitään. Nähdään ensi videolla. Moi moi.